Lemmikkitarvikkeet netistä. Terve! Meidän verkkokaupastamme löytyy prinsessakoirille muun muassa tämmönen ihana peti, jossa lukee My Princess. Ja sitten on tommoset ihanat hapsut tuossa. Sitten meiltä löytyy myös tämmöset söpöt lelut prinsessakoirille. Ja sitten on vielä tällainen. Sitten on pieni herkkupiilo, jolla koirasi voi leikkiä. Eli se toimii suunnilleen näin. Sitten on niitä herkkuja, mitä voi laittaa tuonne piiloon. Eli tuosta laitetaan, mistä koira myös saa ne. Ja sitten on vielä muun muassa tämmöiset talutushihnat, että on tämmönen flexi ja sitten on ihan tämmönen hihna. Nämä kaikki prinsessa-ihanuudet löydät osoitteesta www.lemmikkitarvikkeet.net.